roolistaan osaamisensa ja valmennuksen näkemyksen kanssa. Muuten sitä harmoniaa ei maajoukkueessa synny koskaan, varsinkaan kotikisoissa, jossa on niin hirvittävä pelko menettää kasvonsa. Onko Petteri, sulla niin tavallaan varmuus nyt siitä, että tämä Vancouverin sähläämisen jälkeen, niin Jalonen on oppinut myös tästä siis jotain tästä prosessista? Ihan varmasti on oppinut, varmaan itse kehittynyt, mutta myös sitten vetänyt viivoja yli joidenkuiden pelaajien kohdalta. Esimerkiksi Joni Pitkänen ei tule ikinä pelaamaan Jukka Jalosen maajoukkueessa. Ei 9. pakkina, ei 6. ei mitään 9. kukaan pelaa. No joo, mutta joka tapauksessa niin se on mielenkiintoista, että tähän mun paikalle olisi voitu ihan hyvin istuttaa tuo Erkka Westerlund, koska hän kertoi niin kuin valmentajat rakentaa näitä, että tässä ei ole roolituksia, kun mä katson Rantasen tai Hokinat-asiantuntijoiden näitä listoja. Että nämä on, niin kuin mä oon sanonut, että liigapörssilistoja. Eli se edelleen esimerkiksi niin kuin molempien osalta niin kuin otat kylmän viileästi sen linjan, että sinne on vaan kasattu porukkaan, eikö? Kyllä, siihen on vedetty niin kuin fanit kasaan jatkoajan keskustelupalstalla. Että ei ole yhtään mietitty, en tiedä onko se tehtävänanto ollut riittävän täsmällinen, mutta mä oon tehnyt niin kuin valmentaja tämän tekijän. Ja mä teen niin kuin Erkka Westerlundkin tuossa puhui, että pitää olla entiset kokemukset, kemiat, roolitukset. Kiitos Vesa, kiitos Petteri. Keskustelu sen kun elää ja jatkuu ja toivottavasti se terävöityykin, nimittäin tämä oli tällä kertaa pyöreän pöydän Antti. Toivottavasti siellä kotona ei mennyt pulla väärään kurkkuun. Sen verran tuimaa tässä välillä oli niin kuin se pitää keskustelun ollakin. Mutta tämä oli tällä kertaa pyöreän pöydän Antti. Viikon kuluttua jälleen uudet aiheet, uudet vieraat. Siihen asti